En tiedä, kuinka paljon ehdin tänään snappailee, mutta tänään mä oon menossa Tampereelle. Ehkä joku teistäkin on tulossa mun luennolle tai workshoppiin. Kaiken lisäksi musta kuvataan tänään Trainer for Youn Unelmaduuni YouTube-sarjaan videota. Eli mun koko päivä tulee myös sitten YouTube-videolle jossain vaiheessa. Ja nyt mä katson sua e-kamera. Joo. Eli mä oon Evelina Tistelgren, Eeskuna, mut varmaan aika moni tuntee tuolla sosiaalisessa mediassa varsinkin. Ja mä oon nyt ammattiurheilija, blokkaaja ja valmentaja ollut tässä viimeiset ehkä 8 vuotta. Pääosin mun päivät koostuu niinku urheilusta ja siihen liittyvistä asioista ja sosiaalisesta mediasta, sen pyörittämisestä. Ja sitten teen jonkun verran niinku luentoja, workshoppeja, koulutuksia, mutta en enää päätoimisesti valmennuksia. Vielä ehkä pari vuotta sitten tai ehkä jopa vielä vuosi sitten mä olisin sanonut, että mä oon niinku blokkaaja. Mutta nykyään kun toi skene on jo vähän, tai siinä on tosi isoa murrosta nyt ollut tapahtumassa, niin kyllä Instagram on varmaan vähintäänkin yhtä iso kanava mulla kuin blogi, vaikka blogiin menee ehkä eniten aikaa ja mä tykkään siitä kirjoittamisesta ja siitä touhuumisesta, mutta erilaisten yritysten kanssa teen niinku yhteistyöjuttuja, johon liittyy sitten just blogia, mut Instagramia, Snapchattia, nykyään videoita. Tällä videolla sä näet semmosen nopeen. Ja sitten myös erilaisia tapahtumia siihen kuuluu myös ja ihan matkustelua ja kaikenlaisia projekteja. Että kyllä mä koen, että jos mä en olisi rakentanut sitä henkilöbrändiä, mitä mä aloin silloin 2010-2011 rakentamaan, niin en mä ehkä olisi päässyt tekemään kaikkia näitä juttuja, mitä mä oon nyt päässyt. Mutta no se on niin kuin aika lailla tässä, kyllä. Ollut jo ehkä, mitä mä sanoisin, tai tavallaan niin kuin, koska sehän on vähän koko ajan muuttunut totta kai myös. Et silloin kun mä aloin 2011 haaveilemaan siitä kisaamisesta, vuotta myöhemmin mä kisasin eka kerran, niin kyllähän mä sitten sen ekan kisaamisen jälkeen niin kun aloin haaveilemaan siitä, että et vitsi kun mä voisin elää niin kun ammattiurheilijan elämää. Ja siitä tuli itse asiassa mun semmoinen niin kun unelmaduunitavoite, että mä voisin elää niin kun ammattiurheilija. Et siihen aikaan mulla oli kuitenkin vielä sen urheilun lisäksi täyspäiväinen opiskelu. Ja sitten mä tein vielä niinku illat töitä, jotta mä pystyin rahoittamaan jollain tavalla sitä mun tekemistä. Mutta joo, et ehkä nyt niinku viimeisen vuoden, ehkä jopa vasta vajaan vuoden, mä oon oikeasti saanut elää aika lailla sitä mun niinku unelmaa. Että nyt mä pystyn ekana merkkaamaan mun kalenteriin, milloin mulla on treenit. Ja se on niinku mulle se tärkein. Mulla on aikaa palautua, mikä on ollut mun suurin haaste. Ja sitten mä kuitenkin pystyn tekemään myös näitä töitä. Lajitausta on telinevoimistelu. Se on niin kuin se pisin jakso kilpaurheilua mun elämässä vielä tähän mennessä. Ja sitten mä oon lisäksi kyllä myös hiihtänyt jo yleisurheilua, että aika monipuolinen tausta. Ja sitten, no tuossa välissä mä oon kisannut myös crossfittiä, että mä oon kokeillut vähän kaikenlaista. Ja 2011 päätin, että pitäisi jatkaa vielä omaa kilpaurheilu-uraa, kun voimistelusta jäi ehkä vähän hampaankoloa, niin aloitin sitten vapaa-ohjelma fitness. Lajin, eli IFBB Fitness, jossa on nyt sitten 10 kertaa kisa. Musta tuntuu, että tosi moni yrittää, tai mä en tiedä, ehkä se buumi on nyt vähän laskemassa, mutta oli semmoista, että tosi moni yritti treenata niin kuin huippu-urheilija ja sitten syödä yhtä tiukasti ja tälleen näin, mutta sitten kuitenkin elää myös samalla semmoista normaalia elämää, mutta eihän se mene niin. Että niin kuin kyllähän huippu-urheilijan elämä on, niin kuin, ja mä oon tiedostanut sen, ja musta se on, niin kuin, mulle se on ihan täysin fine, että se on kurinalaista. En mä käy ikinä missään, mä menen niin kuin 10 jälkeen nukkumaan ja tällaista, ja se on musta kivaa. Mutta silleen, että jos joku tekee ne samat treenit ja sen ruokavalion, mutta ei ole valmis, vaikka jo menee niin kuin tarpeeksi ajoissa nukkuu myös viikonloppuisin, niin siinä tulee se ongelma. Ja sittenhän siinä polttaa, että se loppuu. Niin, ja siis, ja moni ei ole vaan oikeasti valmis
uhraamaan sitä aikaa kavereiden kanssa viikonloppuisin, eikä tarvikaan. Mun mielestä se on niinku ihan täysin ymmärrettävää, mutta mähän niinku uhraan sitä. Varsinkin niinku kisa. Nyt mulla itse asiassa just alkaa viikon päästä kisakausi keväälle, niin se on taas, ei nyt täysin, mutta vähän niinku kaverit ja perheen bye bye. Et pitää keskittyä. Siihen, että sitten kun mun urheiluura tavallaan mä oon saavuttanut semmoisen pisteen, että mä oon se, että okei, että mä oon fine tämän kanssa, niin kyllä mä sitten aion myös kehittää itteni ammatillisesti vielä enemmän. Kyllä mä myös tykkään tavallaan siitä, että mä en ole vaan semmoinen valmentaja myöskään tai kouluttaja tai luennoija hahmo, joka on vaan silleen, että minusta tuntuu, että tämä on näin, vaan mä haluan oikeasti niin kuin tietää, mistä mä puhun. Ja mulla on ollut aina kuitenkin semmoinen aika tärkeä arvo myös se kouluttautuminen ja näin, että sit mä tykkään myös just siitä, että mulla on niinku just vaikka ammattikorkeatutkintoja, että mä kouluttaudun itse koko ajan enemmän, mä haluan tietää ja oppia niinku mua paremmilta ihmisiltä, että mä en niinku koe todellakaan, että mä koskaan olisin valmis. Moi! Alkaisi tää Tampereen matka sit seuraavaksi. Me Jussin kanssa käyty treenaamassa ja Jussilla on täällä tuttuja joka puolella. Ja sit käytiin syömässä Sandrossa ja nyt sitten Tamperetta kohti. And this is what I live for. This is what I'm here for. Kun mulla on niin pieni tää mun laji esimerkiksi, ei meillä ole mitään semmoista niinku TV-näkyvyyttä ja näin. Niin sit mä ajattelin, että mun täytyy itse rakentaa se näkyvyys, että mä joskus voisin saada sponsoreita, mutta en mä niinku tavallaan kuitenkaan ajatellut, että jos mä teen tästä blogista niinku ammatin. Mutta niin siinä nyt sitten niinku kävi ja se on kyllä ollut tosi kiva, mutta tosiaan nyt sitten kun noita kanavia on niinku tosi paljon, että kyllä siinä tulee semmoinen haaste, että pitää niinku miettiä sit, mihin itse priorisoi. Vähän ups and downs, niin mä voin kertoa, että niitä tulee kaikilla ja niinku sitä omaa aikaa ja näin, mutta mä koen, että mä oon onnistunut siinä itse asiassa nyt aika hyvin, että mä oon tehnyt itselleen aika selkeitä semmoisia sääntöjä myös, että kaikki varmaan, ketkä mua seuraa, niin myös huomaa sen, että ei mun siellä niinku kanavissa näy mun ystäviä, mun perhettä. Ehkä joskus vilahtaa joku, mutta en mä silloin lupea niinku kuvaamassa, koska se on niinku, se ei liity siihen mun työhön ja mä haluan antaa sit semmoselle niinku oikeille hetkille sitä aikaa. Koska esimerkiksi tällä hetkellä kun mulle on henkilökohtaisesti tosi tärkeää menestyä vielä kilpaurheilijana, niin mä priorisoin niitä asioita. Mä priorisoin urheilua. Mulla on ihan ok syödä vähän vaikka tiukemmin. Tai että mä joudun jättää kaikki juhlat väliin, koska mun pitää mennä ajoissa nukkumaan. Se on mulle täysin fine. Mut silloin, jos sun tähtäin ei oo voittaa Euroopan mestaruutta jossain kilpailuissa, niin kannattaako sun treenata syödä ja laittaa niitä asioita siihen järjestykseen sun omassa elämässä? Ei välttämättä. No ehkä se, mikä nyt ehkä on myös ollut se mun juttu, niin se henkilöbrändääminen niin on aika tärkeetä, että jos lähtee yrittämään, tai sulla pitää olla joko ehkä se vahva henkilöbrändi, tai sun pitää haluta tehdä sitä, kaikkihan ei taas sit halua. Että sitten ehkä toinen vaihtoehto on se, että sulla pitää olla se joku mikä erottaa sut just sit muista, sun skillsi, niin joku taito tai erikoisosa-alue sit siellä treenaamisessa, tai esimerkiksi sit taas kun mulla on se kehonpainoharjoittelu,
ja akrobatia, että vaikka mä osaan treenata myös niin kuin kymmeniä muita juttuja, mutta mä en ole niissä ehkä se spesialisti, niin kuin, että sitten taas hankkii, että jos ei halua brändää itteensä, tuoda itteensä niin paljon esille, niin sitten pitää olla joku juttu, just millä erottautuu. Just se oma palo, oli se nyt sitten mihin suuntaan tahansa siinä, tai se joku erikoistuminen tai näin, niin se olisi niin kuin hyvä olla. Tai vaikka sitten haluaisikin tehdä vähän kaikkea tasaisesti, mutta silleen, että just haluaa kukaan mennä eteenpäin ja kehittää sitä omaa tekemistä. Et musta tuntuu, että siinä myös pysyy silloin se mielenkiinto, kun sä tavallaan kehität sitä omaa tekemistä. Sitten semi-vauhdikas päivä ja sitten vielä junalla takaisin Helsinkiin.